Vapapaini on melkoista mäiskettä. Vaikka kaikkia sen tietää, että kyseessä ei ole tosissaan verissä päin käytävä taisto, vaan esitys, painijat joutuvat aikamoiseen rytkytykseen. Heidot lattialle pamahtavat kunnolla kroppaa, vaikka lattia on rakennettu joustavaksi. Mitä lastenleikkiä tämä ei ole? Lähtisitkö painimaan? En mä usko. Et usko. Mulla on maailman kanssa semmonen minuuttiaikataulu, ettei nyt tällä kertaa. Etkö lähtis? En. Ei nyt oikein iske. Joo, no miksei. Lähtisit ihan tosta rohkeana poikana kokeilemaan. Kai se melkein kaikkea pitää kokeilla. Niin se tarpeeksi yltyshullu ihminen löytyi. Saapa nähdä, kuinka pojat käy. Ei kun salille. Vapaapaini, niin onko se sun mielestä ihan semmoista näyttelemistä vai? Musta se on vähän näyttänyt. Kyllä se on tietty aika totistakin. Noniin. Mitäköhän Antin päässä liikkuu tätä näytöstä katsoessa? Hytke on melkoinen. Alkaa hymy hyytyä. Kyllä sä pärjäät. Mutta on aika hurjaa näyttää. Eikö? Joo. Mutta menisit sä kuitenkin vähän harjoittelee? No ehdottomasti. Mä ainakin kokeilen, miltä tuntuu olla heiteltävänä. Tästä se alkaa. Onnea Antti. Tuntuuks missään? Se ei saa aika pehmeästi tosta. Sit kun se tulee oikein korkeat, sit se vähän täräyttää. Joo, epäilemättä. Kaveri ottaa kaksi kainaloa tänne päähän. Joo. Nyt mä mennään niinku ympäri tästä. No mä vaan toivon tässä mukana. Joo. Anna mennä. Wow! Asiat muistaa sen, että aina kävettää sivulla, ettei ole tää. Joo. Nyt on vähän aikaa harjoiteltu. Miltä se tuntui? En mä nyt oikein osaa sanoa mitään. Meinaatko, että sun jalkapalloilija taustasta olisi jotain hyötyä? Tai se etteikö te sielläkin harjoittele vähän tämmöisiä kaatumisia? Ei me ihan tommosia heittelemisiä. Ei, se on vähän toinen laji kyllä. En usko, että on ongelma. On tässä ongelmia, ei tää nyt näin helppoa. Tää oli tämmöistä, että no niin, nyt tulee tämmönen kaato ja sit noin. Mut oikeesti sähän matsissa oot tässä sitten. Joo. Et sit se tulee olla niinku hiukka paljon vaikeampaa. Niin, ja tietysti niin? 2 metriä korkeammalta tuut alas. Ohoho. Nyt on Teresan vuoro treenata. Taitaa kohta nauru loppua. Ai! Au! Tässä oikeesti voi sattua. Kyllä se vähän sattuu. Tällaisena sateisena kesäpäivänä ihan kiva tulla kauppakeskukseen tappaan aikaa. Käydä kaupoissa ja kahvilla ja tanssia sambaa! Vapaapaini on aika näyttävää rytinää. Siihen haastettiin Antti. Melkein kaikkea pitää kokeilla ja tää on yksi niistä jutuista. Vapaapaini on yksi niistä. No joo. Aluksi hiukka harjoiteltiin säkkinä Toivotaan onnea matkaa. ja Teresa sai myös osansa. Ai! Tommosia tulee tälle ja matsin kanssa aikana vaikka kuinka ja paljon. Just. Otteluaika lähestyy ja yleisöä alkaa virrata saliin. Vakava Antti ja Teresa odottavat vuoroaan. Showtime!
otteluiden iskut ja tärähdykset eivät saa Anttia ja Teresaa kovinkaan paljon hymyä. Vihdoin koittaa H-hetki. Sitten jotain täysin muuta. Ottakaamme sisään. Illan yllätys hullu. Antti Koivuniemen herra Koivula! Ottelu alkaa aivan kohta ja Antin on tarkoitus tuplana otella tätä tuorilla varustautunutta härkää vastaan. Mutta mitä nyt? Kunnon näytöstyyliin Antin tiimi vähenee puoleen. Ai. Ainoastaan tuomari erottaa nyt meidän Antin selkäsaunasta. Eiköhän tässä käy. Tuomari saa tuolin pois, mutta taitaa Antista tulla jauhelihaa ilman tuoliakin. Voi Antti panikka. Teresa yrittää kannustaa, mutta se ei auta. Poika lähtee saman tien lentoon. Aikamoinen mäjäys. Ja taas mennään. Anttia viedään kuin perunasäkkiä ja nyt oikein vauhti. Teresa huutaa paniikissa ja hirvittävää mätke kehässä jatkuu. Antti ponkaisee aina päättäväisesti pystyy, vaikka tietää mitä siitä seuraa. Vielä heitto ja Antti sidotaan lattialle selkäkanveesiin. Tuomari laskee 3 ja Antin piina loppuu vihdoinkin. Olisiko tästä miehestä painijaksi? Kyllä, kun luontoa löytyy, että kehä astuu, mutta vähän voimaa lisää koko ajan, niin hyvähän siitä tulee. Mitä yleisö sanoo, vaikka tää oli ihan selvä selätys, eli hän voitti, niin onko ansainnut 200 € tästä, että uskalsi lähteä kehään?